että tämä Grand Prix loppui lyhyen. Ja Jacques Villeneuve-auto muuten pölläyttelee siinä. Se oli Oliver Panin-auto, kun pölläyttelee aika pahemman kerran. Seuraamme luonnollisesti tilannetta, kun taas tullaan täällä radan loppuun. Panin meni ulos erittäin pahasti. Oliver Panin ulos. Ja siellä ollaan, Oliver Pani on pihalla, ratti kädessä, ja nyt tietysti tässä kohtaa ensin todetaan helpottuneena, että mitään ei miehelle sattunut, ja kyllä se on moottoririkko. Moottori on syttynyt siellä ilmiliekkeihin, ja näin ollen se pölähdys, joka sieltä näkyi, niin ei ollutkaan mikään ihan tavallinen pöllähdys, vaan se tarkoitti sitä, että moottori on kaput. Honda ei nyt kestänyt tätä kilpailua Oliver Panin barrin takalistoissa sen kauempaa, mutta mies niin kuin näkyy tietysti on kunnossa, ja nyt joku vaan kun muistuttaisi, että se ratti tulee sinne autoon kiinnittää, muuten ropsahtaa taas kerran nuo sakot kohdalle. Kahden kierroksen jälkeen siitä saadaan 1,3 sitä eroa oli, nyt sitä on 1,5. No se nyt on ihan sama, tuleeko sitä kymmenys vai kaksi lisää, jos sitä alkaa sekuntikaupalla tulla. 4,9 on jo Jarno Trulli perässä ja Häkkinen yli 10 sekuntia. Ja kaksi kuljettajaa on jo joutunut tosiaan tämän kilpailun keskeyttämään. Oliver Pani sekä Kimi Räikkönen, mikä tietysti näin valitettavasti edelleen tässä kerrottakoon. Ja Fernando Alonso tulee varikolle, kyllä. Fernando Alonso, Minarditallin kuljettaja, ajaa kuvaruudun ulkopuolelta varikolle, eli jotain siellä on myöskin Alonso puolella pielessä. Katsotaan, jos tästä nähdään, no ei nähdä, kyllä se Minardin pilkku on tuolla niin kaukana, että turha sinne on kurkkia, ai, se on Miha Schumacher! Schumacher menee pihalle, ja olihan paikka, missä Miha Schumacher ajaa. Ja toinenkin, siellä on Barrichello, mikä särdeli täällä nyt on menossa. Schumi pääsee jatkamaan matkaa, mutta Johan on markkinat täällä, ei nyt Melbournessa meidän siis sanoo, mutta aika lähellä sieltä Suomesta päin katsottuna. No vain noin 12 tunnin matkan päässä Melbournesta, eli Malisen ja Sepangin radalla. Ja onko nyt niin, että tämä mies johtaa Grand Prixtä Italia, Jarno Trulli Jordanilla? Kyllä, David Coulthard on toisena. Ja Rubens Barrichello käsittääkseni Ferrareista, kun alkaa sataa, näinkö Jari sanoit? Kyllä, näin on. Ensimmäinen sadekuuro, ja kyllä nyt uskoisitte tästä sateesta nämä ulosajot johtuivat samassa kaarteessa molemmat Ferrarit. Ehkä siinä Barrichellolla menivät pasmat hetkeksi sekaisin, kun näki, että siellä se menee meidän tallin ykköskuljettaja pihalle niin, että raikaa. Se, mitä ja tämä mies Jarno Trulli pitää kärkipaikkaa. Nyt on tietysti mielenkiintoista nähdä, missä vaiheessa on. Ei vielä tietysti, kun ei tuo rata ole kastunut juurikaan. Minkä sellainen Jari tuo sateen voimakkuus on? Näyttää aika kovalta täältä päin katsottuna. Tässä kyllä vielä on tilanne. Kyllä on, että kovaa tulee just tällä hetkellä vettä. Jos näin kovaa tulee, niin pakko tulla renkaat vaihtamaan, koska tämä rata tulee aivan märäksi. Ja nyt täällä varikkoilla oli ensimmäisenä venettä. Tämähän on se sama paikka. Anteeksi, että keskeytän. Hei, tämä on sama paikka, missä Olivia Panin moottori hajosi, ja siellä on varmaan öljyä niin paljon siinä mutkassa, että sen takia molemmat Ferrarit menivät pihalle. Se oli nimittäin aivan sama kohta, missä Pani seisoi, ja molemmilta lähti auto käsistä täsmälleen samassa kohdassa. Siihen on varmaan litratolkulla tullut.